Moi! Moi! Onks nolo, jos ei osaa uida? No, mulla ei oo tohon vastausta, koska mä ainakin osaan. Meri, tuutko sä uimaan? Ei, kun mä voin olla ihan hyvin tässä. Tuu nyt. En mä, kun mä vahin vaikka noita kamoita jotain. Miksi sä voit tulla uimaan? Come on. Ei ne kamat mihinkään häviä tästä. Mä saa uida. Ah, okei. Okay. Ei se mitään. Joo, jää vaan vahti nyt kamoit. Ei siinä mitään, jos ei halua uida. Niin. Eikä tää voi oikein pakottaakaan siihen. Niin, ja se voi olla tosi vaikea, joskus kertoo frendeille, ettei osaa uida tai ettei ole kauhean hyvä siinä. Jep, ja jos joku rupee sit kuittailemaan, niin sit se on vaan niiltä ilkeitä käytöstä. Mut harvoin niin käy. Ja jos sun kaveri ei osaa uida, niin mieluummin kannusta sitä, että hei, opetellaan uimaa. Mieluummin kun et alat nöyryyttää sitä. Hei, mutta tossa lukee, että toi on vaan uimataitoisille. No, miten mulla nyt jos vaan liukumajas voi käydä? No, ei, siis toi laskeutumisallaskin on varmaan sika matala. No niin, tää nyt on sit oikeesti uimataito sille vaan. Joo, äiti. Mä nyt osaan sen verran. Se ihan varma tästä. Joo. Let's mennään. Okei, tehdään ihan selväksi, että jos sä et osaa uida, niin älä mene paikkoihin, joissa tarvitaan uimataitoja. Ja sit jos tiedät kans, että frendi ei osaa uida ihan kunnolla tai ei ollenkaan, niin älä päästä sitä uimaan. Jep, uiminen on hyvä perustaito, jonka voi oppia aikuisenakin, mutta veden kanssa ei kannata lähteä leikkimään, koska matalaankin veteen voi hukkua. Niin, ja sit on myös jengiä, jotka pelkää vettä, osaa ne sit uida tai ei, mutta se pelko on ihan todellinen pelko. Jep, ja sellaisia ihmisiä ei todellakaan kannata pakottaa uimaan tai edes veden äärelle, ellei se halu oppii. No niin, tummeri. Pitääks muu siin jalat pohjaan? Yltä, mä istun täältä. Noni, hyvin menee. Okei. Kuten huomaat, sulla on sun jalat pohjaan vielä. Joo, hyvä, osuu. Noni, ja sulla on se uimarengas, eli sä niin kirjaimellisesti et voi hukkua. Mitäs mä... Okei. Et... Yksi vielä. Another one. Toi auta. Uidaan vaikka tonne suuntaan. Mä käännyn liikaa. Tai joku ajais autoa, mä en osaa. Kyllä sä osaat, no niin. Nyt sä oot suorassa. Joo. Sit suorasta jalat. Ja näin. Käsillä niinku te... Ai. Nice! Tässä. Kato kun mä uin. Oh my god. Kato kun mä uin. Käsillä kaariliikettä ja jalat suoraan. Noin. Katos vaan. No ihan hyvinhän se meni. No kiitos. Mut miten se nyt on? Onks noloa, jos ei osaa uida? No, ei se oo. Harva meistä on kuitenkaan mikään superhyvä uimari. Ja sit jos tykkää ja jaksaa ja haluaa, niin sit voi treenata vähän enemmän. Niin, mut jos ei oikeesti osaa uida tai on vaikka humalassa tai muuten kyvytön uimaan, niin sit ei kannata todellakaan lähteä yrittää mitään tyhmää. Ja vaikka se tuntuis kuinka nololta, niin sit vaan sanoo, että hei, me jään tonne rannan puolelle, jos ei luota omaan uimataitoon tai uimakykyyn. Niin simppeli se on. Niin. Mut hei, kiitos näistä kyssäreistä. Me nähdään ensi videossa. Mä uin pois.